ajattelin alkaa tekemään Verkelle tämmöistä videoblogia, eli blogia. Syy siihen on se, että mä haluan, että Verkellä tuodaan esiin myös tämmöistä työntekijälähettiläisyyttä ja ehkä enemmän semmoisia persoonallisia näkökulmia. Me puhutaan meidän koulutuksessa jonkun verran siitä, että kuinka YouTube on väärin ymmärretty ja kuinka työntekijälähettiläisyys on päivän juttu. Ja mä haluan, että me tehdään sitä myös sitten itse. Ollaan YouTubessa mukana omalla persoonalla. Tuodaan sitä omaa persoonaa myös meidän juttuihin sitten sosiaalisessa mediassakin julki. Mun täytyy myöntää, että mua jännittää tämä juttu tosi paljon. Mä en ole mikään ammattitubettaja, enkä mä halua semmoiseksi ryhtyäkään. Mutta tää on todella omituista puhua yksikseen kameralle omassa kotona. Kun mä joudun treenaamaan tätä niin monta kertaa. Tää on itse asiassa kolmas kerta, kun mä nauhoitan tätä samaa videota. Eri aikoina yrittänyt. Nyt mä toivon, että siitä saadaan semmonen, minkä mä lataan tosiaan YouTubeen. Ja siitä tulee meidän eka videoblogivideo. Se, mitä mä haluan ehkä tässä vlogissa tuoda teille rakkaat ihmiset julki, on varmasti nuorisotyöllisiä pointteja, mutta ehkä tämmöisiä niin kuin peliteknologian, kaiken muun teknologian, vähän semmoisia omien mielenkiinnon kohteiden kautta erilaisia aiheita. Tulee varmaan juttu jonkun verran esimerkiksi tietokoneista, kenties niiden rakentamisesta, siitä mitä tietokoneet on, minkälainen tietokone on hyvä pelikone. Tulee juttu jonkun verran Verkestä. Mä haluan tehdä Verkeä, tämmöistä vähän behind the scenes tyyppistä juttua teille tutuksi, ketä me ollaan, missä me tehdään asioita silloin, kun me ollaan toimistolla tai mitä me tehdään silloin, kun me ollaan matkoilla, mutta me ei olla kouluttamassa. Ja vähän näyttää teille sitä semmoista arkea, mikä ei välttämättä Verkeen toiminnassa muuten näy teille niin kuin yhteistyökumppaneille ja muille ulospäin. Toki mä otan aiheita mielellään myös teiltä, katsojilta. Olisi mielenkiintoista kuulla, mitä te haluaisitte tietää, minkälaisten jutuista te haluaisitte tehtäisiin videoita, aiheita ja käsitellä niitä. Jos mä saan jotain mielenkiintoisia vieraita tähän vlogiin, niin varmasti otan. Tuutte kuulemaan sitten nuorisotyön ja muiden alojen ihmisten näkemyksiä, mielipiteitä, ajatuksia. Mutta edelleen on todella avoin kaikille sisältöehdotuksille, mitä teiltä mahdollisesti tulee. Mä toivon, että tämän vlogin sisältö on semmoista, joka kiinnostaa teitä. Mä pyrin pitämään nuorisotyöllisen näkökulman mukana. Mä en lupaa, että mä siinä joka videossa onnistun. Se voi painottua välillä jonnekin enemmän. Pyrin tuomaan omia ajankohtaisia juttuja. Siis mun elämässä tai mun työssäni ajankohtaisia asioita, minua koskettavia asioita, Verkeä koskettavia asioita. Saattaa olla isoja pieniä, välillä ammatillisempia, välillä teknisempiä. Ja toivon mukaan myös jotain hauskoja juttuja. Mä pyrin tekemään ehkä noin videon viiva kaksi kuussa. Ainakin aluksi. Mä tiedän, että monet vlogaajat tekee useamman videon viikossa, jotkut päivittäin, jotkut jopa useampia päivässä. Mulla ei tällä hetkellä ole resursseja siihen ja mä joudun opettelemaan oikeastaan kaikkea, mitä vlogaamiseen liittyy. Siinäkin itse asiassa varmaan olisi hyvä video. Mun pitää opetella editoimaan videoita, kuinka ne ladataan YouTubeen. Oikeastaan kaikki. Mä toivon, että nämä videot antaa
teille, rakkaat katsojat, jotain. Sinä siellä ruudun toisella puolella, ota rohkeasti yhteyttä, kerro ideoita, ajatuksia. Onko tämä ihan shaisee, shaibanderi? Kaikki palaute otetaan vastaan. Mutta mä toivon, että te viihdytte näiden videoiden parissa. Jes, nähdään seuraavassa.